Paul Bergman Teletukusta, morjesta. Tänään tuoteesittelyssä Tempon huippu-uutuus kuitumikroskooppi FIP100 Kit. Katsotaan vähän tarkemmin mitä laukussa on. FIP100 Kit sisältää pikaohjeen, terveiset mistä löytyy koko manuaali, kuitumikroskoopin kantolaukku, avataan se, josta löydämme itse laitteen ja virtalähteen. Laitteessa on virtanäppäin, latauspiste, muuta ei tarvita. Seuraavaksi katsotaan Android-laitteen avulla, miten laite toimii. Ja miten laite toimii käytännössä. Haetaan appi Android-laitteisiin Google Playsta, iOS-laitteisiin App Storesta. Appin nimi on FIP100. Android-esimerkkinä. Tässä näkyy tuo itse appi, eli FIP100. Se mulla tässä on jo asennettuna tähän laitteeseen. Mulla on nyt siinä appi päällä. Tuodaan itse laite tähän kuvaan. Laitetaan laite päälle. Näyttää mulle, että laite käynnistyy. Odotetaan hetki. Laite muodostaa Wi-Fi-yhteyden, millä sitten tällä mittauslaitteella otetaan yhteyttä. Ja katsotaan täältä, että Wi-Fi muodostuu. Luodaan yhteys. Yhteys on muodostettu. Ja otetaan meidän mitattava kuitu. Laitetaan kiinni. Ja saadaan mittaukset otettua laitteelle. Noin. Sitten tehdään ihan käytännön mittaus. Laite on päällä, pöydällä lojunut kuitu. Katsotaanko puhdas. Tehdään autofokus. Nähdään, että meidän kuitu on erittäin likainen. Jopa kehottaa, että puhdista ennen mittausta tehdään puhdistus. Mitataan. Ei ole mikään maailman paras vieläkään. Katsotaan minkälainen mittaustulos on. Se päästi mut läpi. Tempon kuitumikroskooppi FIP100 Kit is a fully automated inspection tool that provides fast and reliable analysis of fiber optic connector end faces and bulkheads. With a single button press, the FIP100 automatically focuses, captures an image of the connector end face, and provides a pass-fail result. The pass-fail status of the connector is instantly reported via a red-green LED on the probe. The FIP100 utilizes autofocus and centering algorithms with the image displayed on a cell phone or tablet using the companion iOS or Android app. Both multi-language apps are preloaded with pass-fail IEC 61300-3-35 requirements, as required by all major telecommunications service providers. A PDF report detailing all pertinent information can be saved for report generation and sharing. The technician has the opportunity to customize the analysis of the standard IEC 61300-3-35 to their desired criteria. The FIP100 is capable of less than 1 micron resolution with a field of view of 612 by 460 microns, device magnification of up to 700 times,
ensures that even the smallest feature will be found in both live and captured modes.